Pakkoajatukset eli obsessiot on yhtäkkiä mieleen tulevia toistuvia ajatuksia, joihin liittyy vahvaa ahdistumisen, pelon, kuvotuksen tunteita. Useasti nämä ajatukset vaikeuttaa elämää ja tulee elämänarvojen tavoittelun tielle. Useasti nämä ajatukset tuntuu siltä, että niistä ei pääse oikein millään eroon, niihin ei saa mitään kontrollia. Ja tämä henkilö ei halua näitä ajatuksia ja tuntee useasti paljon tämmöistä suurta pelkoa, inhoa, kuvotuksen tunnetta, ahdistusta näiden ajatusten tullessa mieleen. Useasti tämä henkilö ymmärtää näiden ajatusten järjettömyyden, mutta silti tuntuu siltä, että nämä ajatukset on oikeita ja niitä tulisi kuunnella ja niitä tulisi seurata. Kaikilla ihmisillä esiintyy tämmöisiä pakkoajatuksia ajoittain, mutta yleensä ne eivät aiheuta niin valtavan voimakasta reaktioita niin kuin jollakin, jolla on OCD. Ja useasti nämä ajatukset menee pois nopeasti eikä haittaa normaalia elämää. Ihminen, jolla tulee näitä OCD:hen liittyviä pakkoajatuksia, niin ei missään nimessä haluaisi, että nämä ajatukset tulevat toteen eikä aio mitenkään niitä toteuttaa. Ja useasti nämä kaikista vaikeimmat obsessiot liittyy siihen, mikä on sillä hetkellä tälle henkilölle elämässä tärkeintä, mikä on suurin elämän arvo tälle henkilölle. Ja nämä obsessiot voi muuttua ajan myötä. Jotain yleisimpiä obsessioita on kontaminaatioon liittyvät obsessiot, seksiin tai seksuaalisuuteen liittyvät obsessiot, uskontoon tai moraaliin liittyvät ajatukset, kontrollin menettäminen, vahingon aiheuttaminen, perfektionismi, sairaudet ja taikausko.